No niin, nyt meikäläinen on kattonut ton. Täällä pohjan tähden alla. Kakkososan. Nyt on katsottu ykkönen ja kakkonen loppuun. Ja sit meikäläinen lähtee nukkumaan. Tullut nukuttua viime aikoina niin huonosti, kun on toi vaivannut toi. Sit se on hyvä, kun näissä kirjaston leffoissa on tää oma vastuu. Tämä käsittele varovasti, korvaushinta 40. Että jonnet osaa, tai ihmiset osaa käsitellä jonnet varsinkin. Kun ihmisillä ei ole hällä väliä näiden suhteen, kun kirjastossa lainataan, niin ei ole hällä väliä. Lainataan ja käsitellään ihan miten sattuu, niin kuin noissa VHS-kaseteissakin. Niin että kirjasto oli heti niihin ilmoitti silloin VHS-kasetti aikana, jota jonnet ei muista, niin että ne ei korvaa sinun laitettasi, jos se rikkoontuu kirjaston lainaamallasi kasetilla. Jos sinun laitteesi menee paskaksi, niin kirjasto ei sitä korvaa. Näin, kun kaikki ei osaa käsitellä niitä kasetteja, kaikki katselee niitä hällä väliä meiningillä. Jos ei ole oma, niin sitä käsitellään miten sattuu. Jos on oma, niin sitä käsitellään kuin kukkaa kämmenellä, näin se vaan menee. Ei ole väliä, onko se yhteistä vai jos on yhteistä, niin se on hällä väliä meininki. Jos on ihan oma, niin se on kuin kukkaa kämmenellä käsitellään. Näin se vaan menee. Mutta mä lähden nukkumaan tästä, kun on nukuttu niin pirun huonosti tuossa yöllä, niin lähden nukkumaan. Ei tässä ole sen kummempaa. Onneksi noissa kirjaston elokuvissa, DVD-elokuvissa on se korvausvaatimus, niin osaa muutkin suhtautua siihen tosi hyvällä, osaa käsitellä niitä kuin kukkaa kämmenellä. Eikä sillä, että painetaan menemään ja sitten niissä on kauheat naarmut sen jälkeen. Sitten jos joku muu lainaa, niin sitten hänen laitteensa on ihan mutkalla, kun on muut käsitellyt niitä, miten sattuu. Että näin. Niin se on hyvä, että niissä on se, niin osaa vähän varoa seuraavan kerran, niin ei tarvitse sitten ihmetellä, että miksi joutuu maksamaan 40. Kun ei osannut käsitellä, niin joutuu korvaamaan. Näin se vaan menee. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, nyt mä lähden nukkumaan ja toivotan kaikille oikein hyvää yötä. Näin meni keskiviikko. Nyt nukkumaan, että saa edes nukuttua jonkun verran näihin kuviin ja tunnelmiin. Näin meni keskiviikko.